Tervetuloa videolle. Sä kattelet tänään peliturbiineja ja me pelaillaan tänään Battlefield 2042 ja ihan Conquest-pelimuotoa ja siinä sitten Renewal-karttaa. Eli ihan näitä niin sanottuja oikeita Battlefield 2042 karttaa tällä kertaa. Ja sitten tosiaan ton Bjorkin ja Arskan seurassa käytiin vähän konkkaa vetelemässä. Vähän kokeilet on pisoni. Vähän nihkeä, kun mä olisin halunnut edes johonkin ajoneuvoon, vittu. Tässä on niin saatanan pitkä matka tonne. Jep. No, jos joku iloinen ysppi. Paitsi sitten. Ei, nyt synnyttiin sentään vähän. No ei mulla kaatu samantien. Kaatu. Jep. No, mulla kaatu varmaan kans kohta, että. Päätkö liittyä tähän? Katota, enköhän mä tosta. Sitten tuleeko sulle taas se DX-eroni? Jep. Se on joku. Mut sä et päässyt vissiin tänne meidän skuoriin. Ei oo, tippu. Siin joku oikee. Kuolikin jo tossa. Ei sinne. Oot sä ees kummalla puolella? Ei. Lähti poistamaan saman. Tos join. En paskaa puhunut, että bisoni on kova ase. On se hyvä? Oh. Läheltä ainakin. Eikö se oo se SMG? Oh. Mä oon päässyt oikein vielä mihinkään lähivihollisessa kontaktiin. Mä en tiedä, missä sä oot löytänyt läheltä vihollisia. Te pääsee. Mäkään nyt. Onhan siis assaultitkin on hyviä, kunhan pääsee lähelle, mutta kun mä en koskaan pääse lähelle. Niin. No, tässä ei nyt mä en nähnyt yhtään vihollista niinku lähellä. Kaikki ampuu sitä 1000 kilometrin päästä. Drone. Siellä on skele tyyppejä. Tämmönen jeppi tulossa. Jonka mä voisin käydä häkkäämässä. Hihihihihi. En edes tiedä mitä häkkäys tekee, mutta se vissii vähäks aikaa hidastaa sen tai jotenkin sekoittaa sen toiminnan sen. Joo, se visual impairmentin mä oon nähny, mutta en mä oikein. Onko sitä niinku mitään oikeeta hyötyä? Tankit on yhtä lailla tappanut minut heti kun mä oon häkäänny ne, niin tuntuu aina silleen turhalta. Ei tässäkään nyt, mä en näy yhtään vihollista, missä sulla pyörii tää drone. Ei, tuolla seinällä juoksee. Tässä ei voi. Nyt paljas. Tuolla oli nämä. Täällä on kaksi tyyppiä. Kun mä en voi tällä droneella, niin ei voi pingata alueita. Niin kaveri meni oikein kyykkyyn, että sen saa helpommin tapettua ja pysähtyä, kun mä rupesin ampua sitä. Kolme tyyppiä on tässä. Missä? Tuolla. Siinä on se. Tulevat C1:lle. Yläkerrassa oli joku kaveri ainakin. Joo, tapoin yhden, mutta nyt tapoin. Ei vittu, selkää tuli jo näköjään perse. Ai. Sen verkas joku napa tässä. Tää tulee vihaisen tankkia jo tähän. Joo, en voi auttaa kun ei oo mestoilla. Ajaks se läpi tosta? Au. Mä ammuin siihen singolla, mutta siinä tuli vaan toi partti saapelle. Se ei näytä edes mitään niinku tamakee. Tuolta tulee vihollinen. Arska. Tosta ovesta jostain. Tartsu toisen. Sai, kolmas tappu mut. Joksi ei. Joo, kuoli, mutta en tiedä tuleeko lisää. Sitten mä ymmärrän, että miten tää aina kääntyy jotenkin väärinpäin tää ja sit nostaa ylös siitä. Tiiä, toi snipa on aina kyllä välillä semmonen ihmetys, tai toi pulettruppi lähinnä. Joo.
Niin randomi. Mystistä hommaa. Kun välillä se taas tuntuu sille, että sun pitää niinku ampua tavallaan niinku jalkoihin, että sä osut ja päähän. Se on aina hyvin mystistä. Ostan tästä yhden kaverin ylös. Tää pistooli yleensä nipulu vetää. Tää on hyvä tää pistooli, missä on tää tähtäin. Tähtäin? Tää naputin. Joo, se kakkose. Joo. Joo, mulla on itäkin tää kakkosessa tää sama pistooli. Itseasiassa testasin just ekaa kertaa äsken sitä. Ihan ok. Jaksan nyt tota ne ajella tuolle pilluran liiton tankin kanssa. Täällä heti vihollinen, yksi vihollinen juoksemassa tossa. Ei Battle Lander oleva. Ketä? Sit juostankin taas 10 killisaa takaisin ylös. Joo, tosta sain 15 XP:tä, kun tuli niin myöhäis tohon, että sitten hyötyy tulla ylipäätänsä tänne. Tänne lipulle. Mutta no, ei se hyöty vaan se ajatus. Jep. Tän suhteen. Pitäisikö päästä johonkin ajoneuvoon? Minä on tässä pihalla, jos haluat tulla kyytti. Missä ajoneuvossa olet? No se, joka on vaalean vihreä. Mä en vaan osaa vittu ajaa tällä yhtä. No ei se vissiin pääse kyytä. Pitäis päästä. Kaksi paikkaa, vielä yksi paikka. Ai niin, tässä on kummallakin puolella nää tykit, ettei pysty ampua. Ja tuli kans. No ei sitten. En odot. Eikö sarska? Ei, kun siinä oli se meidän vielä viimeinenkin. Squadmate oli siinä. On sarska joku ylätykissä vai missä? No vissiin. Mä en pysty ampua ku toisella. Mä en pysty ampua ku vasemmalla puolella vissiin. Mitäs täällä on porukka? Joo, mä en musta nyt oikein hyötyissä. Ei, no kun en mä osaa ajattaa ensimmäinen kerta, kun minä ajan tällä saatana ajoneuvolla. No, jonkun päältä ajoin kuitenkin. Hyppään pois. Hyppään katolle. Jätän. Joo, no kun se oli räjähtämässä. Jätä tuppuavan laiva. Ah, siinä on tankki. Niin sanotusti. Mut voitte minut pelastaa, mä tipun tänne alle. Alas sopivasti. Joo, mä yritän tuon tankki. Siinä mä oon sun selkän. No olin selkäs takaa. Kumman jomman selän takaa. No, se lähti se vehikle siitä. Noin. Vittu. Nyt lähti henki. Ai, mikä täällä on tilanne? Johetaanko nyt tämä matsi? Se joo. Tässä oli ihan hyvä meininki äsken itselle. Mä kehun itteeni. Sain sit muutaman päänahan, mutta sit loppupeleissä niin... Aha, no niin, se oli hyvä synnä siihen helikopteriin 2 sekuntia, niin kun se törmäsi. Tai itse asiassa 2 sekuntia, kun 1.5 sekuntia. Pitää päästäisikö jotenkin tuonne... Mä menen B1:lle, niin siellä on ainakin joku tyyppi tapettavana. Niin, joku yksi tyyppi. Mä tuun sen kanssa, me voidaan kilpailla, että kumpi tappaa sen aikaisemmin. Kaksi tyyppiä. On tuolla toinen ja tuolla on... Kolme tyyppiä. Joo, sieltä lähti yksi. Jep. Täällä on tankkikin. Jaa, tankki. Jep. Mulla on ainakin sinko, mutta... Niin on mullakin. Osuin siihen. No, en osunut siihen. Mun 500 killsaa ohi. Missäs se menee? Osui vissiin taas tai miten osuin, kun toi vähän antaa huonosti noin hitmarkkerit tuohon tankkiin. Oliko se nyt toinenkin tankki?
Mä tiedän, kun täällä mun selässä vihollisia. Tango down! No, se lähti siitä. PP29. Killed me. Ei, mä otin tän pistoolin kokeiluun, että tästä olisi. Ei pistooli sen pärjännyt PPX:llä. Mikä tää nyt on tää pistoolit? Vittu. Ihan auto. Siinä tuli aika paljon vihollisia näköjään siihen. Mä menen tuonne A1:lle suoraan tuolta sivuun kautta. Mä mäkin syyn tästä nyt uusiks. Autolla. Autolla on. Menen tuonne A1, A2. Tosin siellä kyllä näyttää olevan tankki itse asiassa. Siellä, joo, siellä tulee tankki itse asiassa vasta. Ottaisiko petopunkkarikin tähän kyytiin? Mennään P1:lle, mutta... Oot komeen näköinen mies. No. No, kuka siellä on tykissä? Minä. Kuka tässä istuu mun vieressä sitten? Ai. Yes. Hyvä, hienoa. Hyvä. En päässyt päälle ajamaan, niin toisiksi hyvä ratkaisu. Mä yritin ampun lonkaan tän DMRaa, se äijän täältä sisään, että ammun varmaan tätä vieressä istuvan naamaa tossa. Niin B1:llä olit menossa. No joo, kun siis A1:llä oli tankki, niin en kehtaa mennä leikkimään. Hyvä suunnitelmien muutos. Ei huono ollenkaan. Täällä on meidän hovercrafti ainakin pyörimässä. Ootsä muuten nähnyt, Arska, kun on jäänyt hovercraftit, että tossa on vihollisenkin hovercraft? Niin. Seiniin ylöspäin. On joo. Savua ja pois. Mä hyppään ite ulos tästä nytten ja... Aha! Fragigraneedi tuli jalkoi. Siellä on ylhäällä siinä sillalla siinä, mikä siinä on, niin äijä. Jos sinne... Veikkaat kukaan ei pääse nostaa mua, mutta... Varmaan muutkin taitaa olla maissa. Jep. Mullekin tuli suoraan fragin jalkoihin, aika hyvin kohdistettu naatti. Mä en tiedä, oliko se nyt siinä se meidän hieno reissu tonne. Vähänkään häiritsemäs vihollislinjoin. Jep. Mitä hyötyä siitä on ollut, mutta... Sissi toiminto. Ei, yksi oli liitopuku päällä tai jotain, mutta... Se liikkuu vaan niinku aivan saatanan nopeasti kartalla, se ei. Nyt on tonne ollut vähän vaikeeta tässä. Viime hetki. Tuolla on Dude. Jeppi tulossa. Ja se kaveri näköjään kuolikin jo siihen maisemasta nostettu. System shutdown. Sieltä on pujutus nipulla jostain. The US forces are weakened. They're nearly defeated. Onks tää nyt ketään? Mä nyt tos hetkeä sanon mitä, tuolta tulee näköjään tuonne toi pienen pyörän myyny. Sillä ei olla aselaatikko on. Nyt pitäis jengi oikein ampu. Täällä on niinku itellä ainakaan niinku mitään. Etäkin. Matsi loppuu ihan justis. Niin, me voidaan vielä hävittää, jos me saadaan tätä kolmatta lippua. Aa, no mä luulin, että tää oli, ei tää loppukaan. Mä luulin, että tää oli siis ihan niinku sekunnestakin. Ei jo. Yleensä toi musiikki alkaa vasta silloin soimaan. Tosin kyllä tää vissi tää, miten liittyykö tohon pyörämyrskyyn tai mikä tossa. Joo, mennään tohon B:lle vielä. Juus. Mä oon täällä tyykissä sun kyydissä. Koitetaan nyt vähän petrata tää homma. Täällä on meidän tankkikin pyörimässä, mutta se ei vissiin lipulla menossa. Joo, ammu sitä helikopteria, mikä on vihollinen helikopteri siinä ylhä. Okei, tää vittu käänny sinne tää. Aa. Ei lää sitten ammu. Tai ainakaan äsken kääntynyt, mutta kyllä tää nyt aika hyvin saa käännettyä, mutta se oli just äsken tuossa kuulosti, että päässyt ampua. Lehmitissä tää niinku ajetaan olevin. Päässyt ampua. Tää ei niinku tonne ihan taakse tänne käytöstä. Käänny. Näet sä täällä vihollisessa?
Joo, täällä, minne minä, mulla on nokka nyt, niin ainakin kolme tyyppiä. Tää vittu, mä en nää ketään missä, tuolla. Siellä on vielä yksi tyyppi, tais kuolla just. Makaa vissiin varmaan, jos jossain takana, niin ettei nää. No on tällä, mä hyppäsin jo pois tällä kolmisen tyyppiä ainakin. Jossakin tässä. Joo. No eipä niitä nyt näköjään. Sieltä löytän. Enjoy these moments when they come. Hard work pays off sometimes. Sila jest! Jännittävää. Shoot kill. Puujaa! Yksi kappale. Mikä toi on? No laskuvarjolla tappu, kun on laskuvarjossa. Joo, onks sekin joku? Mä ajattelin, että sä oot tappanut laskuvarjolla. Sä oot ite laskeutunut sille. Lilli siis nimenomaan niin. Niin, okei. Okay. Tai siis, että kun olen laskuvarjossa, niin asekkäässä tapon jonkun. Joo. Olen kuristanut jonkun laskuvarjolla. Kiitokset, että katselit videon. Pistele esimerkiksi peukku, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Ja moro.